Me päätettiin lähteä mun veli ja sen työkaverin kanssa Ahvenanmaalle pyörillä, eli vähän niin kuin pidennetty saaristotie. Mulla oli sellainen 400 € budjetti 4 päivälle, joten katsotaan miten mä onnistuin siinä. Mua vähän jännitti noi lossit, koska oli eka kerta, mutta ne meni tosi hyvin. Ei ollut niinku mitään ongelmia. Jännitti vaan, että kaatuuko pyörät tai jotain, mutta ei mitään sellaista. Me lähdettiin ajan toukokuun 14. päivä, niin säästyttiin onneksi kaikilta ruuhkilta. Ja vitsi, tuo saaristossa oli kyllä kivan näköistä ajella. Mä en tiedä miksi, mutta ekaksi toi punainen asfaltti hämäs mua, kun mä luulin, että on satanut tai jotain, mutta mä totuin siihen sitten tosi nopeasti. Ja siis oikeesti koko ton reissun ajan ei ollut yhtään huonoa päivää niinku ajella, että paistoi vaan aurinko ja oli tosi hyvät kelit, eikä tuulikaan oikeesti haitannut yhtään. Ekalle päivälle tuli ajoarviolta joku 200 kilsaa. Ja tuolla oli oikeesti niinku tosi siisti ajaa, koska toi oli vähän niinku tuollaista saarihyppelyä, että koko ajan niinku oli meri tossa läsnä ja pääsi tollasia hienoja asfalttiteitä pujotteleen paikasta A paikkaan B. Sitten starttas päivä 2 käytiin. Aika aamutuimaan starttaskin, koska meidän eka lautta lähti jo 8. Me herättiin siis joskus vähän jälkeen 6 ja syötiin nopeasti hotellilla aamupala. Joo, siinä tuli pikku pelko kerran, kun luulin, että lompakko olisi jäänyt hotellille, mutta onneksi ei jäänyt. Ja kattokaa taas näitä maisemia, ihan sairaan upeat. Tälle päivälle tuli varmaan oikeasti ajoa vaan joku 90 kilsaa, kun miinustelin lautta ja lossimatkat tosta. Sitten kun me päästiin Ahvenanmaalle, niin me mentiin oikeastaan suorita tietä vaan suoraan hotellille, joka oli Maarianhaminan keskustassa. Me mentiin vasta illalla niinku kunnolla syömään, mutta mun oli oikeasti pakko päivällä voltata itselleni aasialaista ruokaa. Me lähdettiin ajan kohti Ketaa, missä on Ahvenanmaan korkein kohta. Ja noiden enää isojen teiden lisäksi Ahvenanmaalla ei ole oikein pikkuteitä, mutta löydettiin kuitenkin tuollainen pikkumutkatiepätkä. Tuolla ylhäällä oli randomisti joku lampi, missä oli koikaloja, varmaan joku 30, mikä oli vähän outoa. Japanilaisia kaloja, ok? Sitten me lähdettiin kattoon, että onko tollanen joku nostalginen moottorimuseo auki. En tiedä, voi olla huono suomennus, mutta ei se ollut. Oltiin siis Ahvenanmaalla vähän ennen sesonkiaikaa, niin ehkä siksi. Aika moni muukin paikka oli kiinni silloin. Sitten me jatkettiin matkaa ja pysähdyttiin tollasessa olutpanimopaikassa, joka oli ihan siisti. Varsinkin toi vessa. Se oli ihan niinku jotenkin moottoripyörä-vibes. Sitten me mentiin vielä kattoon tollasta jotain linnaa, mä en muista sen nimeä, ja sen jälkeen syömään. 4. päivä editointi jäi vähän kesken, mutta siitä ei ole oikeastaan mitään sisältöä. Et me lähdettiin niinku Silja Linella kohti kotiin ja se ehkä maksoi joku 70.